Se on Lusse, terve taas pitkästä aikaa. On niin kauan aikaa, että hiuksetkin muuttuu harmaaksi. TVF 12, Cloud Beast King. Siihen saman satseen pikkurellu. Eli Smokin paketti on saatana vehjäs. Sit kun se sataa aukasta. Se säätää tankin saatanan kauan. 36 milliä. Tässä ei mitään sanoa. Mut siellä on 3 atoa päällä. Kaarennettu tää on niinku 90-200 wattia, parhaimmillaan 90-130 wattia. Sitten on tämmönen perkele, mikäs tämä oli tää, mikä on valmiiksi. Elikkä helvetti. Tämä on 0,15 ohminen. Sitten toisessa smokissa tää tämmönen mikä Quadrenal Coil, pieni 0,12. Ja sen takia tuossa toisessa kiinni, kun mä en perkele saanut sitä millään irti. Mut itse asia. Cloud Beast. Tässä alieneessa, tässä on nyt toi wattimäärä mikä oli. Näkyykö? 63,5 ja parhaimmillaan 132 wattia. Tulee sen verran sikot, että vedetään siihen saman tien. Katsotaan 160 mitä se sanoo. Pistää enää enempi hönkää. Tää on 220. Katsotaan 216. Tuossa mikä tää missä on 8 rööriä, niin pienillä vateilla mulla aina kerran kiitteellä nesteet suuhun. Sitten tässä on toi toinen koilimies, se on parhaimmillaan 90-160 ja se on 60-90. Mä oon täällä ajellut tän rellulla 90 watalla. Kyllä hönkii, helvetin hyvin. Voidaan löydä 160 wattia. Mennään jo ihan maksimeen parhaimmillaan. Peritaan 103 lyydää. Atanakasta höyryä riittää. Mä olin niin hätäpää toi pakko oikein kun mä näin, että Skandeva peloituu. No toi tämäni kävi hakemassa. Sitten mä olin happy tilasin kanssa. No sit itse tää rellummari, siis tämähän on ihan saatana jäätävä mötikkä. Neljän napun klimppi painetaan kiinni. Vakio. No meilläkin voi sanoa rellun. 3 napilla pääsee valikkoon. Käy rupeaa poveri. Temp. Nikkeli. Sitten kun painetaan vasemman puolesta nappia ja sitten tässä säädettiin nikkeli, titaani, rosteri. Lämmönsäädöt sieltä. Lämmönsäätö mä en oo testannut tässä vehkeessä ollenkaan. Siitä on TCR. En oo ikin käyttänyt. Ja poveri. Tää otais vähän
huomannut semmoiset pikku vikaset. Toi nappula, niin se jää välillä vähän pohjaa, mutta siis tämähän modi painaa jo pelkästään ainakin kilon verran näin 4 lakulla. Ja sit kun siinä on vielä tää TVF, niin semmoinen vaakaa on uskomista. Tää painaisi niin tää koko klimpukka joku 300 grammaa jotain. Kun mä hyppäsin itteen siellä äsken niin vaakalle ja sen mä nappasin syliin tää pienen rellukan. Tähän panna enemmän kuin kaljapullo, kun tätä tulee illan miltaan nostetuma 2 päivää nyt tuonne verelle 90-200 watilla tällä rellulla ja akut oli täynnä ja on nyt reilussa puolessa välissä vetä. Akku kestää kyllä helvetin kova rellussa. Sopiva omaan käteen, vaimon käteen tälle vähän liian iso. Katsotaan vähän tuon rellukaan. Luntota tuolta noin. Kun paketista tulee. Niin Smokisen TVF:ssä tulee tuona ja rinkuloita ja varalasia ja sitä rellussa on tää firmware latausjuttu ja sit saa itse vaihtaa skinit. Ne on ruskeet tämän värissä, ne näyttää mustaa kuvaa tässä. Mitäs se rellun ohjeet, kun saatana tossa. Se on 4 akun veheje. Siinä on 510 joustettu pinni. Tukee voltteja, nikkeli, titaaneja, TCR, modei. 1-300 wattia, kyllä luulisi riittävä 300 wattia jokaiselle jo. Ja resistan ohmi ranget on 0,05-1,5 ohmia. TC-modella 0,1-3,5 ohmia vateilla. Lämmönsäädöt on, se on hyvä lunta kaikki, kun mä muistin tätä. 100-315 asteet kautta 200-600 Fahrenheittia. Sitten maksimi latauskurventti 1,5 ampeeria. Maksimillaan se heittää 50 ampeeria sieltä kehiä. Perkeleen nivaska. Lappuja ja klippuja. Joo, tässä vehjä, tässä hopeavärisesti, se voidaan kyllä täysillä. Se kumminkin parhaimmillaan on 200 pintaan, 220 alijeen, niin ei enempää pysty. Se oli se 8 korenka eri toi. Eipä 6. Ihan helvetin kauheja katopäätä. No se on ihan normaalia. Mä ette uuttanut helvetin hyvä. Cloud Beast King. Sitten tulee sitten vielä kaupan päälle. Penis rengas, jos tuntuu, että tarvii ympärille laittaa jotain tuon ajat. Veri pysyy alakerrassa, niin pistää renkaa paikalleen. Näihin tunnelmiin. No, ei tästä relluista ei oo mitään muuta sanomista, että mulla on muutama kerran tosiaankin toi saatana tulitusnappi jäänyt pohjaa tuonne, koska tarvii aika liikin keskeltä painaa nappia. Helvetin jämäkkä ja tukeva ja ei tarvi salillakaan karkoa. Tätä noista ei päivän mitään, se oli täällä 200 kertaa vähintään. Leenämäntä. Tässä mitä muut ihmeellistä tullutkaan. Smokissakaan. TVF12 on kai se nyt parempi kuin toi
Jokos saatana. Näistä on perkelee. Verrattuna TVF 8 ja TVF 12, niin on niissä nyt jonkin verran eroa. Ja se vissiin 25 senttiä keskeltä halkas ja 27 vissiin tuosta paksummassa kohdassa. Vähän mun mielestä on unon näköinen, kun se on alhaalta kappeampi. Ilmasäätö toimii helvetin hyvin tosta, noin pohjassa pyörii. Pääli täyttö. Ja helvetin jäykkä aukas, se ainakin on aina. Aina rupee sitä aukaseen. Semmoinen olisi kunnon kiinni käteen. Se on uutuuden karheuttavia se tämä homma. Semmoinen sitten tippi, jos mä ajattelin, että tuleeko yksikään video semmonen, missä joku tavara lentelisi. Ja tässä on tietenkin leipurihiuvan durkaa. Tässä taitaa olla Skaan Moonista. Oli varmaan puolen vuotta pullossa Moonista. Ja maku on kohdillaan. Lakritsa maistuu harjoita. Mut Smokki ja Relux RX3 satanen 4 akun pikkumötikkä. Ei tarvi pikkuvatella kun väännää, niin koko ajan vaihtelee. Latailee akkuja ja tämmöspiä. Tällä kertaa tuli tuolta sit saatanaa häpihuisia, tuli vahingossa tuonut kaiken näköisiä, että on tullut nyt rellua, kun olisi kriketti kakkosta ja siihen, mutta se Herra Tornado-tankin ja sitten on toinen kriketti, missä on Aitso Limitless, New Limitless ja Smoking Guy huukkia ja tämmöistä kaikkea kivaa löytyy vielä täältä. Vitun peli oli nelus sen höyryluolasta. Mutta eipä tässä mitään sen kummempaa. Mä jään höyryymään ja taistelemaan taas enäppi pohjaa. En tiedä, olisiko firmwarea päivitettävissä. Niin, tämähän saa rellusta. Tää pitäisi saada jotenkin käänteiseksi muodoksi väännettyä. Sä voit vaikka saada kännykkästä johdokas. Mä en tiedä vaan miten se toimii, että onko se paska. Kyllä on sellainen häpiuisen sivulla oleva. Kauheeta vinkunaata reijät täysin auki. Joka hove auki. Mutta Smoking. Jos jahtaat höyryjä, saat kyllä semmoisen kunnon höyryt. Ja saa vielä kaupan päälle ihan hyvän maun. Ja jos haluat oikein painava pienen vehke, niin osta rellu RX 300. Näihin tunnelmiin päätään. Lusse täältä Väinölähuudista. Onko se jotain brutaali? Saatana, se on taas tippunut, kun tommoset vastusmalliset korut. Ei mitään. Se on moro. Nähdään kun tavataan. Pitäkää ittenne miehen ja naisen.